Kansanedustajien energiaremonttiryhmää johtava Kai Mykkänen näkee ilmastosopimuksessa mahdollisuuksia. Öljylämmitys kallistuu, mutta kun vaihdat maalämpöön, niin pääset siitä laskusta kokonaan eroon. Bensa-auton ajaminen kallistuu, mutta jos hankit sähköauton, biokaasuauton, pääset laskusta kokonaan eroon. Murrosvaiheessa nämä hankinnat toki maksaa, mutta kun me verotetaan enemmän fossiilipolttoaineita, niin siitä pystytään käyttämään rahaa sitten siihen, että on porkkanoita. Mykkäsen mielestä Suomessa pitäisi olla 15 vuoden päästä yli 200 000 sähköautoa ja kivihiili kielletty. Energian perehtyneiden kansanedustajien mukaan EU:n kannattaisi kiristää omaa tavoitettaan päästökaupan tehostamiseksi. Minun mielestäni, eduskunnan energiaremonttiryhmän mielestäni, niin meidän olisi aika ottaa harppaus nyt siihen 50% tasoon jo 2030. Jos edes kuvitellaan, että voitaisiin olla 1,5 asteen lämpenemistavoitteen tahdissa, niin se olisi ehdottomasti ajankohtaista. Ja myöskin nostaisi tämän päästökaupan kerralla selvästi jaloilleen, koska jokainen ymmärtäisi, että silloin se päästön hinta nousee selvästi.